Hämeenlinnan kupeessa Lepaalla järjestetään elokuun puolivälissä perinteinen viher- ja puutarha-alojen erikoisnäyttely ja kyseessä on jo 60. kerta, eli voidaan puhua todella pitkään historian omaavassa tapahtumasta ja Caterpillar Avesko on tietenkin lähdössä tapahtumaan mukaan, niin mitä Olli te olette puutarhamaisemiin viemässä? Joo, kyllä näin on asiat, että mekin ollaan tässä muutaman vuoden jälkeen niin taas viherrakentamassa Lepaalle ja siellä ollaan liikkeellä meidän sisäisesti puhutaan BCP-koneesta eli suomeksi sanottuna meidän pienempää mallistosta niin 2 kaivinkoneella paikan päällä, 1.8 noin 2 tonnisella ja sitten 308 eli 8 tonnin kokoluokan kaivinkoneella ja sen lisäksi sitten vielä meidän malliston pienin pyöräkuorma ja 906 on meillä myös paikan päällä. Eli tosiaan lähdetään tietenkin, kun on tuollainen erikoistapahtuma, niin näillä viherrakentamisen ja piharakentamisen ja puutarhahommien koneilla. Joo, kyllä. Tämähän nimenomaan on se kokoluokka, mikä siihen maailmaan erityisen hyvin sopii. Niin. Ja vaikka joku sanoo, että minikoneet on puutarhakoneita, mutta kyllä näissä on ihan, voi sanoa, ison koneen tehot. Niin, kyllä siis ihan melkein uskaltaa väittää, että ihan kokoluokasta riippumatta, niin meidän koneessa kyllä pitäisi suorituskykyä riittää ihan reilusti. Että esimerkiksi tuo 308, mikä nyt meillä on ihan suurimpia syömähampaita niin sanotusti, niin siitä kyllä ihan kattavasti tulee palautetta koko ajan, että voimaa pitäisi kyllä olla riittävästi. Ja sitten jos on tarvetta isommalle koneelle, niin siinä on malliston pieni 906 ja malliston vähän sitten isommasta päästä legendaarinen 8 niin Aveskolta ja Caterpillarilta löytyy sitten ratkaisut niin joka kokoluokkaa. Kyllä, näin se on. Ja tosiaan nämä 3 konetta viedään sinne puutarhamaisemiin mukavaan miljeeseen Lepaalle ja teillä on vahva edustus Aveskon ammattilaisiin mukana paikalla. Kyllä meitä on siellä jo ihan hyvän kokoinen ryhmä paikalla, että ei muuta kuin vaan kaikki paikan päälle ja nykimään hihasta ihan mitä tahansa. Mieleen juolahtaa, niin saa ilman muuta meidän koneesta ja miksei sitten mistä tahansa muustakin, niin tulla vaan kysymään ja pääseekö näitä yhtään siellä osastolla niin kokeilemaan, jos paikalla pyörittelee? No mä luulen, että siellä mennään aika lailla staattisesti, että mennään tälleen niin kuin näyttelyperiaatteella, jos näin voidaan sanoa, mutta meillähän on kyllä niin kuin näistä kaikista, tai 906 ja 308 esimerkiksi on ihan jatkuvasti pyörii demokoneet tuolla kentällä, että jos tulee tarpeita, niin sanotusti koeajaa kunnolla, niin sitten järjestetään ilman muuta kyllä, että pääsee ihan omalle työmaalle sitten koneet kyllä testiin. Eli Lepaalla voi sitten ihan rauhassa tutkia tätä tekniikkaa, sopii siinä myyjän kanssa sitten, niin koeajoa vaikka heti seuraavalle viikolle. Joo, kyllä siellä osalle koneesta löytyy ihan niinkin nopeasti kyllä rakua joo. Että. Ja tämän koko luokan koneet, niin ne on myös suosittuja tuolla vuokrapuolella, niin mistä Scatin kompaktikoneet saa vuokrattua? No ne löytyy sitten tuolta Vatupassin puolelta, eli Vatupassia on valtakunnallinen konevuokraamoketju, joka sitten tätä nykyään pyörittää myös Caterpillarin kaluston heidän liitissään. Eli sieltä Vatupassin edustus on myös Lepaalla paikan päällä sitten ja sieltä löytää sitten heidätkin ja miksei myös sitten muutenkin ihan puhelimella ja muita sähköisiä viestintävälineitä käyttäen. Eli nyt elokuun puolivälissä niin kaikki Lepaalle ja Aveskon osastolle niin keltaisiin katteihin tutustuu. Sieltä löytyy ratkaisut. Just näin. Kiitos Olli. Kiitos.